tämmöiset piinttyneet tavat, niin ne ei liity pelkästään fyysiseen toimintaan, vaan ne liittyy myös meidän ajattelutapoihin ja semmoisen sisäiseen puheeseen, jolla me puhutaan itsellemme. Me saatetaan toistella mielessämme jotain samaa kielteistä lausetta itsestämme. Esimerkiksi mä oon tässä asiassa aina tosi huono. Ja jos me sitä jatketaan tosi paljon, niin sehän alkaa automatisoitua. Eli aina mistä tahansa triggeristä ympäristössä, niin se sama ajattelumalli, se sama sisäinen puhe käynnistyy. Ja kun tämä jatkuu kerrasta toiseen, niin se vahvistuu ja vahvistuu entisestään se toimintamalli ja ajatusmalli. Nyt tämän tilalle me voidaan myös ajattelemalla pyrkiä hankkimaan uusi ikään kuin tämmöinen automatisoitunut verkosto. Eli tätä nimenomaista asiaa ajateltaessa, jos me tietoisesti pystytään muuttamaan ajattelua, meillä saattaa olla harjoitteita, joiden avulla me pystytään muokkaamaan sitä ajattelua toisenlaiseksi, muuttamaan sitä meidän sisäistä puhetta, sanomaan vastaan sille, sanomaan, että itse asiassa mä en halua ajatella noin. Mä haluan suunnata ajatukseni siihen, että vaikka multa ehkä puuttuu joku tämmöinen taito, niin mulla onkin muuten tämmöisiä taitoja. Ja mä haluan niihin fokusoida, mä haluan niitä käyttää sinä mun sisäisenä puheena ja ikään kuin korvata sitä vanhaa sisäistä puhetta uudella. Nyt tämä kuulostaa helpolta, mutta oikeastihan se ei ole sitä. Eli ne on niin automaattisia prosesseja, että meidän täytyy työskennellä paljon niistä eroon pääsemiseksi. Ja mun mielestä toi tupakointivertaus on hyvä niin kuin tämmöinen vertauskuva siihen. Eli jokainen tietää, miten vaikea sit tupakoinnista on päästä eroon. Siihen liittyy se kemiallinen addiktio, siihen liittyy se ihan tavan piinttyminen ja niin edelleen. Me voidaan ajatella samalla tavalla tämän meidän sisäisen puheen muuttamisesta, että se ei tapahdu hetkessä, mutta se on kerrasta toiseen tapahtuvia valintoja ja harjoitteita, joiden avulla me pystytään sitä sisäistä puhetta muokkaamaan. Haitalliset ajatusmallit on aikaisempi tapa kutsua niitä kaiken maailman vinoumat ja miten näitä kognitiivisia vinoumia. Mä haluaisin puhua siis toimivasta ja toimimattomasta. Että se on se koko ajan se akseli, millä mä itse liikun. Että mikään ei ole niin kuin hyvää tai huonoa, vaan mihin tämä sua vie. Toimivaa on se, mikä helpottaa ehkä sua sinne omaan tärkeään suuntaan menemisessä. Ja toimimaton olisi sitten ehkä toisella suuntaan. Mutta toki siis psykologiahan tuntee pitkän listan tällaisia kognitiivisia vinoumia, ja ne on hyvin mielenkiintoisia, että miten me aina ajatellaan, että minä objektiivisesti tarkastelen maailmaa, niin kukaanhan ei tähän pysty. Yksi tyypillinen tapa ajatella on, että näin aina tapahtuu. Mulle aina tapahtuu näin. Eli että huomaa vain niitä tilanteita, jossa kokee, että joku kohteli vaikka väärin tai epämukavalla tavalla tai jotenkin itse epäonnistui jossain, eikä huomaa niitä kertoja. Eli tämmöinen yleistäminen tai mustavalkoisuus, asiat on joo tai ei. Se on ollut yksi iso oivalluksen hetki tavallaan, että sitä on mielessään aina ennustanut, että toi ihminen ei hymyile nyt ollenkaan mulle, että no joo, että se ei varmaan tykkää musta, että nämä niin kuin hirveän mustavalkoiset olettamukset aina. Ja sitten sä jossain vaiheessa sanoit, että lähdepä haastaan, niin kun, että kun tulee joku tämän tyylinen tilanne, että ajattelee jostain asiasta, niin lähde haastaan, että on vaikka ystäväni voinut kysyä, että mitä sä tarkoitit niin kuin tolla, että miten hän ajatteli. Ja sitten sieltä saattaa tulla joku ihan eri vastaus, että no joo, että hänellä itse asiassa oli tosi huono päivä silloin, että se ei johtunutkaan musta, että mä olisin niin kuin ollut jotenkin epämiellyttävää seuraa siinä päivänä. Että se on ollut hirveän tärkeää, että ollaan harjoiteltu ja lähdetty niin kuin oikeasti niin kuin toiminnallakin kyseenalaistamaan sitä, että pitääkö se ajatus aina paikkaansa. Voi olla myös semmoinen uskomus itsellä, että se mitä aikaisemmin on tapahtunut määrittää sitä, mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan. Eli jos on muisto siitä, että vaikka on ollut koulussa ja jostain syystä ei ole pystynyt siellä olemaan, niin nyt ajatus siitä, että menisi uudestaan kouluun, niin herää välittömästi se muisto tapahtuneesta, kaikki mitä siihen liittyy. Ja sitten tulee mieleen, että entä jos mä en pysty siellä olemaan? Ja mieli syöttää meille näitä. Hyvin ystävällisesti haluaa suojella meitä siltä, ettei meitä sattuisi uudestaan. Ja mieli sanoo, että älä mene sinne, siellä sattuu. Eli se on toisaalta se epävarmuus, että tuleeko näin tapahtumaan, mutta itse asiassa se ei ole se edes epävarmuus, vaan varmuus siitä. Sun mieli sanoo, että nyt sä et pysty olemaan siellä, älä mene sinne. Ja me uskotaan, että totta. Mieli, sinä tiedät tämän, että minä seuraan tätä, enkä varmastikaan mene kouluun. Ajatuksilla ja tunteilla on kaksisuuntainen yhteys. Että välillä tulee joku ajatus, vaikka se, että tykkääkö ne musta. Ja bang, sieltä iskee meidän puolustusreaktio päälle, joten sieltä nousee tunnereaktioita, kehollisia reaktioita, joita me ruvetaan tulkitsemaan tunteiksi.
välillä taas herää ensin tämä kehollinen reaktio, ja sitten aletaan miettiä, että miksi mun sydän hakkaa. Ja tässä on vaikka sitten joku paniikkihäiriön lähtötilanne, että huomaa jonkun sisäisen tuntemuksen, vaikka että sydän hakkaa tai kädet hikoo tai tuntuu jotenkin kurjalta, ja tulee, että nyt mä varmaan kuolen. Mulla on varmaan nyt sydänkohtaus. Ja näin ne kuuluu yhteen. Mutta se, että kumpi on ensin, nyt en tiedä, tästä ei varmaan ole semmoista totuutta, mutta näitä voidaan siis seurata ja opetella semmoista ketjuanalyysiä. Että tietyssä tilanteessa herää sellaisia ja sellaisia sisäisiä tuntemuksia, joista seuraa ajatuksia, tunteita, joista seurataan käyttäytymistä, joista seuraa sitten joku lopputulos. Ja tätä voi myös harjoitella itse tunnistamaan. Mä haluaisin, että kaikki ihmiset tietäisivät, jotenkin huomaisivat sen, että meillä kaikilla on näitä kaiken maailman sisäisiä kokemuksia, ja että ne kuuluu meille. Länsimainen yhteiskunta on hyvin pitkälle korostanut sitä, että pitäisi päästä eroon. Että meidän pitää olla onnellisia. Että kuuluu olla onnellinen ja pitää olla hyvä mieli. Ja jos näitä asioita ei ole, niin sitten on itse asiassa jotain vikaa, tai elämässä jotain vikaa. Mutta kun itse asiassa kaikki tunteet kuuluu ihmisyyteen, ei meidän kuulu olla onnellisia 24/7, vaan erilaiset asiat herättää meissä kaikenlaisia tunteita. Et mä haluaisin, että ihmiset tiedostaisivat sen, että nämä on ihan, miten voisi sanoa, normikamaa. Että kyllä, näin on. Että asiat, jännittävät, tärkeät asiat herättää meissä usein jännitystä, ahdistusta. Tai meille tärkeät ihmiset herättää tunteita laidasta laitaan, ja se on ihan asiaan kuuluvaa. Et musta olisi ihanaa, jos ihmiset jotenkin pystyisivät hyväksymään sen, että tällaisia me ollaan. Me vertaillaan luontaisesti toisiamme tai itseämme toisiin. Ja sekin kuuluu asiaan, koska meidän on tarkoitus toimia ihmisinä yhdessä. Eli meidän kroppakin lähtee työstää sitä, että kuinka saan olla tässä ihmisjoukossa. Meidän kuuluisi siis elää jossain pienemmissä yksiköissä, missä olisi pysyviä ihmissuhteita. Ja nyt meillä onkin sitten koko maailma meidän edessä. Ja ne kaikki postaa jotain lomakuvia ja ihanaa. Ja kaikkien muiden elämä on hyvää. Ja kellään mulla ei ole ongelmia, paitsi minulla. Koska me ollaan meidän kanssa, itsemme kanssa koko aika ja muistamme nähdä jotain pieniä hetkiä. Mulla on ollut tämmöinen, mitä mä oon monasti sanonut, että vitsi, kun olisi semmoinen ajatuskupla kaikkien tyyppien pään päällä tuolla, missä olisi joku niiden semmoinen pulma tai haaste. Ja sun voitaisiin katsoa sitä, että joo, tolla on tollainen. Se on noin nättiä ja sillä on tommosia ajatuksia. Ja se näytti noin menestyvältä ja silti se miettii tollaisia. Että näkisi sen, että kaikilla meillä on jotain. Että se on yksi, minkä mä tosiaan toivoisin, että ihmiset ymmärtäisi, tietäisi. Ja toinen on mun mielestä se, että elämä on nyt. Että okei, että meillä on niitä kaikkia hankalia ajatuksia. Ja jos me jäädään odottaa, että vaikka jotkut oireet häviää, niin aika usein me odotetaan sitä aika kauan. Että lähdetään menemään kohti sitä itselle tärkeää, vaikka on epätäydellistä, vaikka juuri nyt tuntuu hankalalta.